Terve. Sahuupaikka on ollut aika tiukasti talven kynsissä. Siitä lähtien, kun marraskuun puolivälin tienoilla viimeksi tässä sahasin ja kuvasin videota. Video jäi vähän kesken eräisen oloseksi. Siihen oli mulla tarkoitus ottaa vielä mukaan yksi juttu. Että jos olisi tullut semmoinen muutaman päivän sopiva sääjakso, että olisi tässä voinut puuhata. Mutta julkaisen tuon syksyllä kuvatun videon nyt ja jatketaan seuraavalla kerralla sitten siitä, mihin siinä videolla jäätiin. Tämän videosarjan juoni on esitellä Robota-merkkisen tukkivannesahan käyttöönottoa ja käyttöä ihan täysin aloittelijan näkökulmasta. Alkaen sahan kasaamisesta ja käyttökuntoon laittamisesta ja jatkuen sahaamisen opetteluun, mitä kaikkea sahaamisessa voi tulla eteen, millä tavoin homma etenee jouhevampaan ja tehokkaampaan suuntaan. Kaikki sarjan videot löytyvät omalta soittolistalta kanavan etusivulta. Nyt on sahalla kunnon suojahuppu. Vaimo siinä ompelukoneen käyttötaitoisena otti tilanteen haltuun ja tekasi tämmöisen hyvin yksinkertaisen, mutta erinomaisesti toimivan suojahupuun. Eli siinä on 3x5 metriä kokoinen kestopeite taitettuna keskeä ja ommeltuna sivut kiinni. Otetaan pöydän linjauksen tarkistus. Eli siitä katsotaan poikkipalakki vaateriin. Ja toinen vaakatarkistus tältä palakilta, mihin pölkyn toinen pää tulee. Sittenhän meillä on tässä taas tämä erittäin sinkeälle viritetty linjalanka keskelle palakistoa. Ja tarkistuspalikalla taas katellaan korot. Eli hienosti menee siinä. Samaten siinä. Oikein on mukavan näköisesti. Samaten. Ja ihan hyvä tarkkuus myös siinä. Sitten mulla on tarkistuksen apuna myöskin tuommoinen ristiviivalaaseri. Tässä nyt tosin kannattaa ottaa huomioon se, että tuo alkuperäinen asemointihan tälle sahalle ei välttämättä tullut ihan prikulleen vaateriin. Eli kannattaa sitten muistaa näiden mittaustuloksien kanssa miettiä, että mitä niistä on pääteltävissä. Eli tuossa nyt näyttäisi tuo laaseriviiva menevän melko lailla 1,5 sentin tienoolla. Siinä sama homma. Liikky pikkusen alle, mutta kuitenkin. Siinä on kanssa 1,5 senttiä melko lailla. Ottaen huomioon, että tuossa asennusvaiheessa oli noissa kiskoissa havaittavissa jonkunlaista pykällystä, niin näyttäisi nyt kuitenkin, että tuo alkuperäinen asennus ja asemointi on onnistunut ihan hyvin, eikä siihen ole tullut mitään muutoksia. Se, mitä nyt olen huomannut näiden kiinalaisten koneiden ja laitteiden kanssa asennuksen suhteen, niin
semmoinen tietynlainen ristiin tarkistus on aina hyvä tehdä, että mihinkään yksittäiseen mittaukseen ei voi luottaa, koska sitten mahdollisesti joku toinen mitta ei pidä paikkaansa. Eli hyvinkin usein joutuu hakemaan sitten useamman tarkistuksen välimaastosta ne oikeat asemat ja asetukset. Se, mitä tässä vielä voi ja kannattaa tarkistaa joka palakilta, on mitta tästä kiskon päältä tänne palakin päälle. Se on erittäin tärkeää olla sama mitta joka kohdassa. Tästä nyt löytyy parin millin heitto. 1 milli selittyy sillä, että tuo kisko pykältää melkeinpä sen verran. Videoiden kommenteissa on ollut oikein hyvää keskustelua ja ideointia sahaukseen liittyen. Tässä on ihan yksi näppärä idea. Tässä on korkeus. Merkit 3, 4, 5 ja 6 tuuman pelekalle, joiden mukaan nuo sivutuet on hyvin helppo asettaa kerralla oikeaan korkeuteen. Tässä on sitten tämmöinen mittataulukko, pelekan mittataulukko, jonka arvot siirrän sitten aina tänne mittaasteikolle. Ja siinä on sitten lauansa huuta varten taulukko, että jos lähden sahaamaan esimerkiksi tuolta korkeudelta, niin aina yksi arvo kerrallaan alaspäin mennessä, niin viimeisenä jää sitten tuo tuuman lauta. Sitten kokeilen tuossa latvan alla korokkeena tuommoista kiilapalikkaa, jota voi työntää aina sitä pitemmälle, kuta enemmän latva alle koroketta tarvii. Eli nyt tuo 11.3 näyttäisi täällä tämmöiseltä. Eli sitten pitäisi seuraavaksi mennä tuohon 8.5. Näyttäisi tämmöiseltä. Mennään tuosta 22 milliä ylöspäin, niin saadaan 20 lauta ja palataan sitten tuohon 8.5 ja jatketaan siitä sitten taulukon mukaan. Puoli, 10.7. Siinä olisi 22 milliä. Ja se näyttäisi tämmöiseltä. Vajaakanttilauta. Mutta siitä voi vaikka välirimoja tehdä tai jotakin.
Siinähän tuli iltapäivän hämärtyessä 3 kappaletta täyskanttia, 25x125. Yksi kappale 20x125. Tuo pohjanmainen vajaakantti lauta meni pikkusen suhkuksi, että ilmeisesti painu täältä häntäpäästä sitten, että jäi paksummaksi. Mutta periaatteessa homma toimii ihan niin kuin pitääkin. Että ehkä sitten noita pölkkyjä katkoessa niin voisi vähän miettiä, että minkälaiset pittuet tähän pöydälle kaikista parhaiten sopii. Että ehkä tuo 4-metrinen voisi olla yksi semmoinen hyvä mitta, mikä passaa tähän palakkien jaolle. Robota tukkivannessahan tehdään nyt lisävarusteena siirrettävää teräohjuria. Ja juttelin tuossa maahantuojan kanssa, että saan semmoisen mukaan tähän esittelykäyttöön heti, kunhan hän niitä tänne Suomen puolelle saa. Siitä saadaankin ihan mielenkiintoista vertailtavaa, mikä vaikutus ja mihin asioihin tuolla siirrettävällä teräohjurilla on.